Jedi ja morjesta vaan tässä jälleen kaiken karvaset katsojat ja uusi viikko ja taas jälleen kerran uudet kujet ja maanantai väsymys on aina paras väsymys ja kun oli vaikeaa herätä, kello on 8:30. Snopsaan se on ja lähden käppäilemään töihin päin ja edelleenkin kun säästä on kerran kiva puhua, niin oli kyllä ihan kiva herätä aamuun, kun ei saada ollenkaan. Pikkusen näkyisi, että jos tuo aurinko tulisi pinnalle, että nyt jos olisi vähän lämpimämmät päivät ja näin. On tällä kyllä vähän kylmä, mutta siis jos alkaisi aurinko paistamaan ja lämpöä tulemaan, niin oh yeah. Mutta joo, eipä mulla tässä muuta oikeastaan jo yhtään enempää itse. Aamukankeus aina on paras kankeus myös, kun ei osaa puhua kunnolla. Joten ei muuta kuin vaan, että lähdetään tähän päivään, että let's go! Oh, kyllä vain, pikkuhiljaa. Aurinko nousee, lämpöä tulee, oh yeah. Ai että mä nautin, aurinko on palannut. Ah, luonto on kauneimmillaan, ai että. Joo, tosiaan pyykit olivat vihdoin kuivuneet ja näin, ja olen takaisin kämpillä. Mä en tänään lähde oikeastaan yhtään mihinkään. Mä vaan toteutan näitä mun editointijuttuja ja editoin vielä senior seurakunnalle videolta, kun mä saan vähän tarkemmat ohjeet, miten editoidaan sitä ja missä järjestyksessä. Tällaista. Siihen ei mene kauaa. Ja huomista odotellessa, koska tulee veron palautukset, sitten mä saan ostettua Kratoksen. Oh yeah. Sitten no, maksan vähän laskuja sekä sitten ostan lisää ruokaa jääkaappiin, että kyllä että pärjää tämänkin viikon ja ensi viikonkin ja näin. Mutta joo, tosiaan, en mä tiedä, en varmaan oikeastaan lähde yhtään mihinkään, varmaan vaan chillaan justiin ja editoin taas lisää. Mä oon niinku töissä tyylin, no 9:00 meni, mutta mä vähän chillasin sen tunnin ajan siinä, tein jotakin muuta ja että vähän heräilin pikkuhiljaa ja 10:00 suunnilleen 4:00 asti editoin vähän kaikenlaista. Mietin, että mitäs mä seuraavaksi editoin. Että tai joo, ei mä tiedä. Oli ihan hauskaa ja näin. Että nyt huomenna sitten vissiin editoin sen Radio Finlandialle sen ihme joulukalenteri videon, että se hoituu aika nopeasti. Ja vau, täällä on siivottu, esimerkiksi sänky on laitettu. Wow. Nyt mä en näe enää niitä sateenkaarin verisiä yksisarvisunia, koska ne pinkit lakanat on häipynyt. Mutta täällä on yksi juttu vieläkin, mikä ärsyttää ihan sairaana. Mä oon näynyt mustan äsken, mä olen nig, mutta kumminkin niin. Tuo on vieläkin tuossa noin taas. Siinä. Siinä se on vieläkin näin. Hitto kun vaikee. No, käsi, näytä. Tuossa. Mä en saa näyttää kameraa, kun tää vastapäivä jotenkin näytetään jotenkin niin, mutta joo, se on vieläkin siellä. Erittäin hyvää asiakaspalvelua, sanoisinko, koska musta vaan jotenkin tuntuu, että sitä vuokranantajaa ei paskaakaan kiinnosta tämä vuokrahuoneisto. Jos mulla tulee joku jälkipuite tästä, että mitä on tapahtunut ja näitä mun syy. Mä sanon, että no, on soitettu ja kysytty, mutta ei olla tultu mitään, tultu mitään tekemään, että en tiedä, saanut nähdä. Tällä viikolla tullaanko ollenkaan edes tekemään mitään, vaikka ei. Mä haluaisin tuon valmiiksi, tai että tuo korjaantuisi, että ei tarvitse tepastella jätekijännissä tuossa, että saa näin olla, niin kun, että varpaani on tälleen ja näin, että vaan saa varoa, että sukat eivät kastu ja näin. Hienosti demonstroitu, mutta kumminkin oikeasti joo. Mm. Tai joo. Kyllä vaan sanoisin, että Black Eyed Peas on vaan ylikova hip-hop-artisti tai bändi, mikäli se onkaan. Se on ollut mun lemppari vähän alusta asti. Mutta joo, päivä alkaa olla illan puoleen. Katsokaa, kun ilta laskeutuu tänne Espanjaan. Okei, no joo, kello on tällä hetkellä 6:20. Ja mä en enää oikeastaan tee yhtään mitään järkevää, mutta tässä söin äsken ja näin, joten
heipä tässä kai oikeastaan muuta. Mä lopetan tämän videon tältä päivää ja näin. Pelkästään editointia tänään oli, että kuvauskeikkoja ei nyt tällä hetkellä ollut, että mä tein sitten niitä justiin mun omia kuvauskeikkoja johonain vaiheessa, ja näin, jotka sitten kuvataan tonne Radio Finlandialle. Joten hyvää yötä vaan jälleen taas kaikille ja nähkäämme seuraavana päivänä. Joten pistä ihmeessä sitä peukko ylös. Joo. Ja liity kaiken karvaisen armeijaan, joten se on morjesta!